Me löydettiin CCS:n kautta sellainen simulaatioväline, jolla me saatiin hyvin vastavuorosta tekemistä siihen valmennukseen, jopa väittelyä, keskustelua, ja me saatiin kuljettua tämä meidän myyntiprosessi alusta loppuun asti 2 päivän simulaation aikana. No, tässä simulaatiotilanteessa oli helppo roolittaa myyjät ja esimiehet. Esimiehet oli tukemassa sitä myyjän projektitekemistä. Myyjä oli projektivastuullinen henkilö asiakkaan suuntaan. Esimiehet oli sparraamassa ja coachaamassa näiden myyntitilanteiden ulkopuolella, eli silloin kun niitä harjoiteltiin siellä omassa kammiossa. No, se simulaatio työkaluna toimi erinomaisesti siinä, että kaikki business caseit oli meidän omia. Ne oli ihan aitoja projektitapauksia, joita työstettiin. Toinen hyvä juttu oli se, että harjoitellessa, kun tilanne saatiin hämmästyttävän oikean kaltaiseksi, ja sanotaan nyt, että meni vaikka vähän pieleen siinä harjoituksessa se myyntitilanne, niin se voitiin ottaa uudelleen, kun se kokemus oli tuoreessa muistissa, niin oli helppo lähteä korjaamaan siitä saman tien niitä tilanteita. Mä oon ollut tyytyväinen siihen, että yhteistyö on sujunut todella hyvin. Ollaan tehty vaikeita ja vakavia asioita. Kommunikaatio on kuitenkin eteenpäin myyntiorganisaatiolle ollut sujuvaa ja ymmärrettävää. Ollaan osattu palastella ne asiat semmoisiin kokonaisuuksiin, että me ollaan jatkuvasti menty suunnitelman mukaan eteenpäin. Ja tämä ei ole ollut mitenkään ryppyotsaista touhua, että tässä on menty kuitenkin ilon kautta.